Joo, pikku unboxing ja siinä olisi uusi teepaita. Sitten vähän herkkuja, karbonaaraa ja pastaa. Pastaa, parilla pasta. Tää on hyvä tuote. Tässä on tehty erittäin hyvää makarylli-juttua. Tää käy mihkä vaan. Tää on hyvän makune. Joo, tällaiset pienet unboxaukset pitkästä aikaa. Ja muikee uusi varsiimuri. Vanhasta rupeaa olla akku niin luto, että menee hermot sen kanssa. Tällaista kiimuria välillä tarvii. Nyt on kunnon varsiimuri. Muikee. Löytyy hyvä paikkakin tälle tähän laturille. Tässä on hyvä ladata. Ai että, 5/5. Muikeeta.